Mä uskon, että paikallispäästöttömyys ja kestävän kehityksen mukainen kuvio, puhutaan me nyt sitten CO2-päästöistä tai mistä tahansa nollaenergiaratkaisuista tai muista, niin ihmisillä on itse asiassa tänä päivänä suurempi tahtotila tähän kuin instituutioilla. Instituutiot aina miettii ja pohtii, että miten näitä asioita voidaan toteuttaa, mutta myös suurpelossa näkyy, että ihmiset toteuttaa niitä arjessa. Täällä on hyvin vahvasti toimiva jätteiden lajittelujärjestelmä, joka kuvaa sitä ihmisen mittakaavaa. Ja tässä kohdassa mä uskon, että tämä paikallispäästöttömyys on nimenomaan yksi niitä asioita, jotka tukee yksittäisiä ihmisiä heidän omissa valinnoissaan siitä, että millaisilla asuinalueilla he haluavat asua. Koska käytännössä kestävän kehityksen mukaisesti, kun toimittaessa asioihin sitoutuu vähemmän energiaa, ja viime kädessä kaikki, mikä tuotannossa on, niin sehän on erilaista. Erilailla voidaan laskea energiana ja energia muuttaa rahaksi. Eli lähtökohtaisesti, jos me toimitaan kestävän kehityksen mukaisesti, niin lähtökohta on, että tuotantoprosessit on edullisempia ja halvempia. Ja tämä on mun mielestä sellainen iso asia, joka kannattaa muistaa ja ymmärtää, kun asioita toimitaan. Sähköbussi, energiakustannukset on tänä päivänä huomattavasti pienempiä kuin polttomoottoreilla tuotetun energian käyttö.